Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime viikon jaksossa manailtiin sitä, että markkinoilla ei ole ollut tarpeeksi liikettä, mutta ei tarvinnut kuin pyytää. Nyt sitä tuli oikein roppa kaupalla. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempia tradeaajia. Viime viikolla, kun oltiin kuvailemassa jaksoa, niin ihmeteltiin, että minkä takia tämä markkina ei enää liiku yhtään mihinkään. Mutta heti kun oltiin valitettu, markkina ampas ihan kovaankin laskuun ja sen jälkeen sitten meikäläisellähän oli jonkinnäköinen longin viputuote salkussa, niin markkina kävi just aika lailla hakea sen longin knokkiin ja sen jälkeen sitten ampas taas kovaan nousuun. Et sen jälkeen kun Tuomas on saatu pois pelistä, niin nyt voidaan taas jatkaa nousuun. Tämä on aika lailla aina tätä, mutta ei näille maahan mitään. Sulla osuu kyllä vähän ikävään paikkaan noin stoppitasot itselleen, että tosiaankin SP laski sen yli 100 pistettä sieltä huipusta, jos muutaman pisteen tarkkuudella tuli sun knockout-tason hakemaan ja sen jälkeen ampas noin 150 pistettä ylöspäin. Eli harmillista, mutta tosiaankin mulla säilyi tuote kuitenkin hengissä ja salkku on noussut lähelle vuoden huippuja, että ne leveämmät stopit kyllä aina välillä kannattaa siellä salkussa. Joo, kyllä mä silloin viimeksi sanoin, että nyt otetaan vähän, ei niin ahnetta longia, mutta heti se tuli taas näpeille, kun rahan ahne kun on. Ja tässä vielä graafeilla sama liike, mistä puhuttiin äsken, eli isoja kynttilöitä niin kuin näkyy näihin viime viikkoisiin pienempiin kynttilöihin nähden, ja siellä sitten käytiin hakemaan meikäläinen pois tuotteen kyydistä, ja sen jälkeen ampastinkin takaisin tuonne 20 päälle, ja nyt ollaan tehty itse asiassa vähän korkeampi huippu tonne. Eli tämä on tämmöinen niin kuin suhteellisen mieto, ei nyt mikään niin kuin kunnon huippu vielä, mutta alkaa niin kuin tavallaan rakentuu se, mitä ollaan tässä monta viikkoa puhuttu, että ruvetaan tekemään koko ajan enemmän ja enemmän noita korkeampia huippuja, korkeampia pohjia. Ja nyt kun ollaan taas saatu tuommoinen pohja tuohon noin, niin olisiko se seuraava pohja taas tuossa 20 hujakoilla ja siitä sitten taas nakutettaisiin vähän ylöspäin pikkusta huippua sinne ja siitä sitten hamaan tappiin ikuinen nousu alkakoon. Joo, tosiaankin kuten ollaan puhuttu, niin markkina on teknisesti ollut vahvassa asetelmassa ja usein silloin tämmöiset pienemmät korjausliikkeet niin kääntyy uuteen nousuun ja tehdään korkeampi pohja ja korkeampi huippu siihen päälle, kuten nytkin tehtiin. Toi SP5 eilinen huippu itse asiassa jäi 2 pistettä ton alkuvuoden huipun alapuolelle, eli käytiin siinä samalla tasolla, missä korkeimmillaan tänä vuonna ollaan käyty. Eli tosiaankin 3 kuukautta sitten itse asiassa on toi huippu, että tässä on pitkän aikaa menty isompaa korjausliikettä ja viime viikolla vähän pienempää korjausliikettä. Mutta sitten jos hypätään tuonne Nasdaqin puolelle, niin siellä käytiin jo juuri uudessa huipussa tälle vuodelle. Ja tämä indeksi on näyttänyt paljon vahvemmalta. Nuo isommat teknologiayhtiöt on pysytellyt vahvana. Jos katsoo vaikka Applea, niin näissä on niin kuin aika täydellisesti tämä nousutrendi jatkunut. Se, mitä puhuttiin siitä, että silloin kun tämä korjaa tänne 20 emalle, niin sieltä yleensä löytyy niitä ostajia. Etenkin näissä kaikista vahvimmissa osakkeissa, niin se on jatkunut se trendi selkeästi. Että aina kun nämä korjaa 20 emalle, niin sieltä löytyy ostajat ja sen jälkeen tehdään hetken päästä uusia huippuja. Ja nämä on kyllä niin kuin pitänyt noita indeksejä niin kuin pystyssä, nämä kaikista isoimmat firmat. Ja joku on kommentoinut sitä, että pelkästään sen takia, että muutama firma pitää indeksejä pystyssä, mutta noin ne indeksit toimii. Välillä pieni ryhmä niitä pitää pystyssä, välillä ne pienemmät yhtiöt pitää niitä pystyssä ja välillä kaikki niistä yhtiöistä nousee. Et se on vaan indeksille luonnollista, että näin ne toimii ja se ei välttämättä edes itsessään ole mikään niin kuin iso heikkouden merkki, että hetkellisesti pienempi ryhmä näitä yhtiöitä pitää indeksejä pystyssä. Ja sitten jos katsoo semmoista equal weight-indeksiä, niin sehän näyttää ihan erilaiselta, että jos katsotaan vaikka SP500, niin kuin kuvasta näkyy, niin tämä näyttää ihan erilaiselta tämä kuva, missä kaikilla yhtiöillä on samanlainen paino. Kyllä, tämä näyttää tällä hetkellä heikommalta ja tietysti niin kuin pidempi ja jaksoisesti niin myös näiden loppujen 495 firman pitää performoida ihan hyvin, että tuo indeksien nousu jatkuu, mutta nämä voi välillä mennä tämmöisissä aalloissa ja siinä voi kestää kuukausi tai parikin, että niin kuin nämä isommat yhtiöt vie ja muut ei vielä seuraa, mutta sitten tulee se seuraava aalto, missä ne muutkin yhtiöt lähtee taas nousemaan. Et ei vedetä mitään niin kuin liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä tästä, mutta ei tämäkään nyt niin kuin super mega heikolta vielä näytä, että tämäkin equal weight index
indeksi on kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella ja nousevan 200 yläpuolella tällä hetkellä. Et siinä mielessä ihan ok. Ja jos siirrytään Jenkeistä Eurooppaan, niin tämä Euroopan vahvuus edelleenkin jatkuu ja tänään taas ollaan tiistaina kun kuvaillaan, niin käyty tekemässä uusi huippu tälle vuodelle. Jos vielä hypätään takaisin tänne Jenkkien puolelle, niin tämän viikon suuntaa viitottaneen sitten toi iso, tärkeä keskuspankin kokous keskiviikkona ja nimenomaan ne markkina oikeastaan viimeiset pari avoinna olotuntia sitten silloin on odotettavissa se varsinainen liike ja torstaina saadaan Applelta tulos, se on oikeastaan viimeinen näistä suurimmista yhtiöistä ja sen jälkeen tuloskausi on aika pitkälti paketoitu niiden yhtiöiden osalta, jotka erityisesti noita indeksejä heiluttelee. Ja sitten vielä viimeisenä perjantaina saadaan Jenkeistä työllisyysraportti, joka niin kuin luultavasti alkaa olemaan se kaikista tärkein makroindikaattori ja luku, mitä nyt markkinat seuraa ja mistä ollaan erityisen kiinnostuneita, kun se inflaatioluvun merkitys alkaa pikkuhiljaa häipymään takavasemmalle. Ja vielä viimeisenä kommenttina, tässä vapun aikana yksi jenkkipankki taas kaatui, josta on ollut uutisissa nyt viime viikolla, joka ehkä pientä pelkoa tuossa alkuviikosta tiistaina ja keskiviikkona, kun laskettiin tuolla markkinoilla, niin aiheutti. Eli First Republic-pankki kaatui JP Morganin syliin, ja itse asiassa kuten näkyy, niin tämä markkinareaktio tällä kertaa, vaikka iso pankki kaatuu Jenkeissä, niin ei ollut käytännössä enää minkäänlainen. Ja JP Morganikin, joka oli tässä sitten ostajapuolella, niin kurssi nousi muutaman prosentin eilen, koska ilmeisen hyvä diili taas ollaan siellä leivottu. Että siinä mielessä tämä niin kuin pankkikriisi ja sen niin kuin pieni lietsominen, niin tällä hetkellä ei ainakaan vaikuta siltä, että on mikään suuri riski koko markkinan kannalta. Ja jos katsoo niin kuin tämmöistä laajempaa finanssi-indeksiä, niin tämä iso droppi, mikä viimeksi nähtiin, niin tämä on alkanut jo niin kuin selkeästi palautumaan ja ollaan menty ylöspäin täällä isompien pankkien dominoivassa indeksissä. Et sit jos katsotaan noita paikallispankkeja erikseen, niin se nousu ei ole lähtenyt samalla tavalla ja nämä on ollut niin kuin paineessa, mutta nämä ei sitten taas niin kuin enää tuolla indeksitasolla nämä pienemmät paikallispankit juurikin vaikuta siihen osakemarkkinan suuntaan. No nyt kun suurempi osa noista jenkkiyhtiöistä on raportoinut tuloksensa Q1, niin miltä siellä on näyttänyt? No, tuloskausi on tähän mennessä ollut aika positiivinen yllätys, eli peräti 79% yrityksistä on ylittänyt sen tulosodotuksensa ja kurssireaktiot on ollut aika positiivisia. Ja yleisestikin ottaen se on ollut aika laaja-alasta se vahvuus tuolla tuloksissa niin liikevaihtojen kuin varsinaisen osakekohtaisen tuloksenkin suhteen. Et siinä mielessä ei ole ollut mitään niin kuin suurempaa hätää ja oikeastaan niin kuin, tämä on lähtenyt vahvistamaan analyytikoiden odotuksia sitten koko vuoden kehityksestä. Et jos katsotaan, kuinka tuo vuoden 2023 koko vuoden osakekohtainen tulos ja sen odotukset siitä on kehittynyt viimeisen vuoden aikana, niin nähdään, että tämä on ollut tosi rajussa laskussa oikeastaan viimeiset 12 kuukautta. Tämän vuoden tulosodotus, mutta nyt nähdään pientä elpymistä ja potentiaalista nousua täällä odotetun osakekohtaisen tuloksen puolella. Niin tuossa vuoden 2023 tuloksessa, kuin sitten myös, jos katsotaan tuonne jo ensi vuoteen 2024, minne osakemarkkina pikkuhiljaa alkaa kääntämäänkin sitä omaa katsetta. Me ollaan kuitenkin 1/3 vuodesta menty jo eteenpäin ja osakemarkkina alkaa pikkuhiljaa miettimään sitä vuoden 2024 tulosta myös. Ja niin kuin tästä huomaa, niin tulosodotukset on tullut aika pitkään ja rajusti alaspäin. Ja tässä on myös hyvä niin kuin muistaa, että mitä markkina on tehnyt viimeiset puoli vuotta. Eli markkinahan on mennyt koko ajan käytännössä viimeiset puoli vuotta ylöspäin se lokakuun pohjan jälkeen, vaikka nämä tulosodotukset niin tältä vuodelta kuin ensi vuodelta on ollut koko ajan laskussa. Eli nämä ei suoraan korreloi välttämättä sen kanssa, että mitä osakemarkkina tekee silloin, kun tulosodotukset laskee, mutta on tietysti niin kuin, vaatimus sille, että osakemarkkina jatkaa nousuaan, että tulokset kääntyy tässä jossain vaiheessa seuraavien tulevien kvartaalien aikana taas sille kasvu-uralle. Ja nythän me ollaan jo menossa käytännössä 4. kvartaalia putkeen, kun tulokset laskee edelliseen kvartaaliin verrattuna, ja siinä mielessä tämä tulostaantuma on ollut jo kuitenkin aika pitkä.
analyytikon odotuksessa on se, että tuossa loppuvuonna tulokset kääntyisi taas nousu-uralle ja nähtäväksi jää käykö niin, mutta kuten tästä näkee, että vaikka nyt niin kuin aikaisemminkin näitä tulosodotuksia ollaan jouduttu selkeästi laskemaan, niin siltikin osakemarkkina on pystynyt nousemaan tässä viimeisen puolen vuoden aikana. 2 jaksoa takaperin me päätettiin tällä yhteistuumin, että inflaatio on nyt ohi eikä siitä tarvitse enää puida ja ilmeisesti markkina odottaa aika lailla samoja, koska nyt niillä on vielä odotuksissa, että Fed nostaisi ohjauskorkoa vielä viimeisen kerran nyt tänä vuonna, jonka jälkeen jopa nähtäisi ohjauskoron laskua. Joo, tosiaankin keskiviikkona kello 21.00 saadaan korkopäätös. Kuullaan todennäköisesti se viimeinen koronasta tälle vuodelle ja sen jälkeen aletaankin miettimään, että milloin korkoja lasketaan. Fed ei varmastikaan tule sanomaan vielä tässä kokouksessa sitä mitään korkojen laskusta, vaan ennemminkin sanoa, että nyt korot on saavuttanut todennäköisen niin kuin päätepisteen ja seurataan tilannetta ja mietitään tulevaa. Mutta markkina hinnoittelee kyllä jo paria koronlaskua tälle vuodelle. Eli nyt kun nostetaan tuonne 5,0% toi ohjauskorko, niin joulukuun kokouksessa odotetaan, että se olisi enää 4,5%. Eli pari koronlaskua olisi nyt markkinaodotuksissa tälle vuodelle. Ja nämä toki voi muuttua tässä vaiheessa, niin kuin on tänä vuonna kovasti elänyt nuo korko-odotukset, mutta se on ihan todennäköistä, että Fed saattaa laskea korkoja jo tänä vuonna tai vähintäänkin ensi vuoden ensimmäisellä vuosipuoliskolla, jos se inflaatio-ongelma lähtee helpottamaan, koska mitään syytä pitää korkoja 5% ei ole, jos sitä inflaatio-ongelmaa ei ole, koska normaali ja tämmöinen neutraali korkotaso ei ole 5% tällä hetkellä, ja Fed on itsekin tämän kommunikoinut, ja se on enemmänkin lähempänä jossain 3%, joten jos se inflaatio-ongelma selkeästi helpottaa, poistuu, niin Fedillä on ihan niin kuin selkeä mahdollisuus lähteä laskemaan niitä korkoja kyllä tänä vuonna. Et ennemminkin isompi riski on se, että jos niitä pidetään liian pitkään, liian korkealla tarpeettomasti, niin siinä riskeerataan sitten se talouden selkeämpi, syvempi taantuma. EKPn ja Fedin ohjauskorot on siinä mielessä vähän erilaisia eläimiä, että EKP-ohjauskorko, niin sehän on mennyt negatiivisen puolelle ja nämä kuvaajat on pikkasen erilaisia. Kyllä, ja tosiaankin vielä EKP tulee selkeästi Fedien jäljessä näissä koronnostoissa, että Euroopassa kuitenkin ollaan vasta 3% tasossa ja inflaatio-ongelmakin oikeastaan alkoi Euroopassa jenkkien jälkeen. Senkin suhteen ollaan tultu niin kuin vähän jälkijunassa ja nyt uusimmat inflaatioluvut euroalueelta on selkeästi korkeammat vielä kuin jenkeissä. Ja näyttää siltä, että se vaatii sitä, että Euroopassa näitä koronnostoja jatketaan lähemmäksi sitä Fedin tasoa, mutta markkina tällä hetkellä odottaa kuitenkin, että tässä ei enää hirveästi näitä koronnostojakaan tehtäisi, vaan niin kuin mennään tuonne 3,5% suurin piirtein euroalueella, eli muutamia koronnostoja vielä, ja sen jälkeen käännytään sitten mahdollisesti taas laskevien korkoeuralle. Eli tässä meillä on nyt sitten keskiviikon sekä torstain isot julkaisut, mutta sitten se perjantai, työllisyysluvut Jenkeissä. Tosiaankin, nyt ne on tosi mielenkiintoista tässä vaiheessa, että aletaanko me näkemään jotain heikkenemistä vihdoinkin siellä työmarkkinalla ja nähtäisiin, että niitä uusia työpaikkoja ei enää luoda samaa tahtia sinne, jolloin se mahdollisuus siihen taantumakierteeseen voisi aueta sitten sen työmarkkinan heikkenemisen kautta. Eli ilman sitä heikkoa työmarkkinaa on tosi vaikea joutua siihen taantumaan ja sen takia tämä onkin niin mielenkiintoinen makrodata nyt jatkossa, että aletaanko näkee sitä heikkoutta, koska jotain pientä viilenemistä siellä on niin kuin havaittavissa, mutta tosiaankin taantuma yleensä vaatii sen, että työpaikkoja lähdetään menettämään. Kun tähän mennessä niitä ollaan luotu vielä satoja tuhansia per kuukausi, nyt on mielenkiintoista nähdä, että mitä uusin tilasto sanoo ja aletaanko siinä näkee tiettyjä sektoreita, jotka lähtee selkeästi heikkenemään. Vielä ei ollut mitään semmoista selkeää, mutta nyt on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että alkaako nyt tässä raportissa tai seuraavien kuukausien aikana näkymään jotain uusia merkkejä heikkoudesta. Sä oot ollut oikeastaan koko vuoden 2023 aika härkänen, ja sä olet Twitterissä haastanut koko Twitter-kansan, että nyt laitetaan kaikki karhuteesit kehiin, ja jotain niin kuin hyviä haastoja ja kommentteja siitä, että minkä takia osakemarkkinan pitäisi lähteä laskuun. Tässä on Heikki Keskiväliltä ihan osuva twiitti kanssa tähän, eli se on totta kai aina helppo jälkikäteen nähdä, että kun on tullut nousuja ja on tullut laskuja, niin sitten joo, totta kai tässä oli selkeät merkit siihen, että minkä takia näin on käynyt, mutta sitten jos mietitään sitä, että aina se semmoinen sijoittajasentimentti ja fiilis, niin sehän tulee aina vähän
jälkijunassa. Että aina silloin, kun mennään ylös, asiat on hyvin. Vaikka pörssi on lähtenyt jo laskuun, niin se edelleen asiat on ihan hyvin, että ei tässä ole mitään hätää, ei ole mitään hätää. Mutta sen jälkeen, kun ollaankin yhtäkkiä pohjalla, niin sitten siellä taas ruvetaan huutaa sitä, että asiat on huonosti. Ja sitten sen jälkeenkin ollaan vaikka noustu pitkään jo, niin kuin vaikka nyt tässä tapauksessa. Ollaan tultu jo pitkään ylös sieltä edelleen. Asiat on huonosti. Ja siinä vaiheessa vasta, kun sitä positiivista uutisvirtaa alkaa tulee, niin sen jälkeen pikkuhiljaa jengi siirtyy sinne niin kuin härkäpuolelle sieltä karhupuolelta. Kyllä, jos katsoo yleensä, että miten nuo syklit menee, niin vaikka jos puhutaan tuosta niin kuin pohjataitteesta, niin osakekurssit pohjaa yleensä aina paljon aikaisemmin ennen kuin se makrotalousdata pohjaa tai tulokset pohjaa. Ja osakekurssit on noussut jo pitkään siinä vaiheessa, kun se makrodata ja se tulosdata alkaa kääntymään positiivisen puolelle. Ja ne kovimmat noustan saadaan just sillä, että jos päästään edes jollain tapaa sieltä pohjien tuntumasta, ei tarvitse välttämättä eksaktia pohjaa saada otettua koppiin, mutta sieltä jostain niin kuin kauhasee niin kuin alhaalta joka tapauksessa. Kyllä, ja käytännössä jokainen nousumarkkina historiassa on aina syntynyt sitä pessimististä tai pessimismin aikana, silloin kun kukaan ei vielä usko, että se uusi nousumarkkina voi alkaa, kun asiat on edelleen niin huonosti. Ja tämä Heikin twiitti mun mielestä kuvaa myös hyvin sitä, että kuinka se on niin selkeää näin niin kuin taaksepäin historiaan, tiedetään mitä silloin tapahtui, että kuinka sitä ei nähnyt paljon selvemmin. Mutta jotenkin niin kuin jos miettii tätä nykyhetkeäkin, niin kyllä mä saan mielessäni sen rakennettu täysin, sen täysin karhusen teesin tai täysin härkäsen teesin, ja molemmat niistä kuulostaa järkevältä, ja jälkikäteen on niin kuin helppo sanoa, että tossahan ne oli ne pointit, ja selkeästi ton takia tämä karhumarkkina jatkuu, ja me mentiin uusiin pohjiin vielä, koska täysin nämä asiat, mitkä meillä on tälläkin hetkellä tiedossa, toki uusiakin yllättäviä asioita voi ilmaantua tässä vielä, mutta jos käy niin, että tämä karhumarkkina vielä jatkuu, niin kyllä ne ennusmerkit on ollut täysin ilmassa tässä, mutta myös kääntäen, jos tämä karhumarkkina on päättynyt ja noustaan uuteen nousumarkkinaan, niin on täysin selvää, että minkä takia siihen uuteen nousumarkkinaan noustiin. Sama hengenvetoa voi vielä todeta, että itse asiassa kyllä mä niin kuin allekirjoitan myös ton taantumateesin ja olen täällä puhunutkin siitä, että me ollaan oikeastaan oltu tässä jo viimeisen vuoden ajan tämmöisessä rullaavassa tai jatkuvassa taantumassa. Et Jenkeissä tosiaankin nähtiin sitä BKT:n supistuvan viime vuonna 2 kvartaalin ajan. Ollaan nähty heikkoutta monella eri sektorilla aina välillä. Ollaan nähty vielä noita erilaisia koronavaikutuksiakin. Viime vuonna Kiina oli kiinni iso osa vuodesta. Ja edelleenkin nuo toimitusketjut oli ihan juntturassa ja raaka-aineissa oli saatavuusongelmia, erilaisissa puolijohteissa saatavuusongelmia, kaiken näköisiä ongelmia edelleenkin oli tuossa niin kuin viime vuoden aikana ja nähtiin semmoisia perinteisiä taantumaan kuuluvia olosuhteita, josta nyt on myös niin kuin seurauksena ollut tämä tulostaantuma, mikä ollaan nähty Jenkeissä. Eli tulokset on tosiaankin laskenut nyt useamman kvartaalin ajan jo Jenkeissä ja kuitenkaan ei olla vajottu sinne niin kuin syvempään taantumaan. Ja tämä niin kuin tämmöinen kevyt taantuma, joka ei vielä täytä ehkä niitä jenkkien taantumamääritelmän niin kuin kaikkia määritteitä, koska työmarkkina on pysynyt niin vahvana, niin ollaan nähty tämmöinen niin kuin minitaantuma tai pelkkä kevyt tulostaantuma, jossa ollaan laskettu sen verran, kun normaalistikin ollaan tämmöisissä kevyemmissä taantumissa historiassa laskettu osakemarkkinoilla. Ja mun mielestä Wernerillä oli aika hyvä pointti tuossa, kun hän puhuu reaalilaskusta tuolla osakemarkkinoilla. Eli koska pitää huomioida myös inflaatio kanssa noissa laskuluvuissa, että kuinka paljon osakemarkkinoilta on todellisuudessa hävinnyt sitä reaaliarvoa, niin mehän laskettiin käytännössä 37% SP500 puolella noin niin reaaliarvolla mitattuna ja 47% sitten Nasdaqin puolella, kun ne nimelliset luvut oli 27 ja 37. Mutta sitten jos ruvetaan vyöryttämään näitä vastauksia, mitä oli tullut siihen sun haasteketjuun, niin varmaan tämä niinku karhujen ykkösargumentti on just tämä korkotilanne. Eli kun korot kun nousee, niin se sitten aina monen mutkan kautta vaikuttaa asiaan kuin asiaan, että varsinkin tuonne niin kuin kiinteistöpuolelle, koska yksityinen raha on aika pitkälti kiinteistössä kiinni, on omat kämpät ja sitten saattaa sijoituskämppää olla ja sitten myös taas sitten niin kuin täällä kaupallisella puolella, niin myös näissä niin kuin liikekiinteistössä on jonkinnäköinen kupla tällä hetkellä. Joo, tosiaankin korkeammat korot on varmaan se ykkösargumentti, jonka ostan täysin, että ne vaikutukset nähdään tässä vasta viiveellä ja kun koronnostot on edelleenkin käynnissä ja korkoja nostetaan edelleenkin vielä tälläkin viikolla taas keskuspankkien toimesta ja ne vaikutukset tulee myöhemmin, niin tämä on mahdollista. Että on hauskaa, että me ollaan nähty kaiken näköistä kriisiä tässä
on ollut sotaa ja energiakriisiä ja koronakriisiä ja kaikkea, niin se, mikä katkaisee lopulta talouden niin kun kaulan, onkin se, että keskuspankit tappaa talouden. Ja vielä siihen itse luomaansa inflaatio-ongelmaan, niin se olisi aika huvittavaa jopa, että mikään noista aiemmista kriiseistä ei saa talouksia siihen kunnon taantumaan, mutta keskuspankit itse niin kuin omista virheistään johtuen niin kuin, kiristää liian korkealle ja liian pitkäksi aikaa noi korot tuonne tappiin ja se vie talouden taantumaan. Mutta tässä on tosiaankin hyvä huomata se, ja mun mielestä Oksaharju aika hyvin sanoi jossain videolla sen, että nyt suomalaisesta yksityissijoittajasta saattaa sen niin kuin oman talouden kannalta tuntua pahemmalta kuin mikä se todellinen niin kuin vaikutus on, etenkin jos mietitään niin kuin globaalisti ja vaikka niin kuin jenkkien kautta sitä, että miten se siellä yrityksissä tuntuu, miten se siellä kuluttajilla tuntuu. Ja mun mielestä tässä oli hyvä graafi tuolta Nordealta, eli tässä näkyy tosiaankin se todellinen vaikutus noista kohonneista koroista tuolta vuoden 2021 joulukuusta. Eli nyt nämä maat, missä näitä vaihtuvia korkoisia lainoja on, niin niissä se vaikutus on niin kuin huomattavasti selkeämpi ja se tuntuu siellä kotitalouksien pusseissa selkeästi, kun lainat on sidottu niihin vaihtuvakorkoisiin lainoihin. Ja tuossa on esimerkkinä, että Suomessakin tuo vaikutus tuntuu kolminkertaisesti siihen euroalueen keskiarvoon verrattuna. Ja sitten meillä löytyy näitä maita, missä ei ole niitä vaihtuvakorkoisia lainoja kovinkaan paljon, jolloin ne vaikutukset on niin kuin hyvinkin pieniä ja puhutaan tuolta prosentin kymmenysosista. Ja samassa tilanteessa ollaan myös Jenkeissä, että sielläkin nämä asuntoihin ja kiinteistöihin sidotut lainat on kiinteäkorkoisia, jolloin tämä korkojen nopea nousu ei vaikuta käytännössä juuri lainkaan sinne lainanhoitokustannuksiin. Ja sitten se vaikutus, mikä me ehkä suomalaisina asuntovelallisina tunnetaan, niin ei ole lainkaan samanlainen euroalueella kuin myöskään globaalisti, jolloin se niin kuin iso niin kuin hitti, mikä ehkä monelle kotitalouteen on tullut niin nousevien kustannuksen kautta inflaation myötä kuin myös nousevien asuntolainakorkojen myötä, niin se vaikutus on paljon miedompi sitten globaalisti tarkasteltuna ja ehkä niin kuin tuntuu suomalaisena yksityissijoittajana, kun sitä miettii sitä omaa talouttaan, niin riski on ehkä korkea siihen, että siihen vähän ylireagoi siihen muutokseen ja miettii, että jos näin on tapahtunut muillekin, niin tässä on pakko vetää kulutushanat kiinni ja kaikkea muuta. Mutta tosiaankin vaikutus on loppupeleissä suhteellisen pieni, että se vaikutus syntyy ennemminkin sitä vähän pidemmällä ajalla, jos ne korot on pidemmän aikaa korkealla, koska aina kun näitä asuntoja uudelleen rahoitetaan sitten tai otetaan sitä uutta lainaa, niin niissä sitten on korkeampi korko, mutta niihin vanhoihin lainoihin tämä korkeampi ja nopeasti kohonnut korko ei vaikuta niinkään paljon. Ja Oksaharjun pointti oli kanssa, että yritykset on tottunut toimimaan näissä korkeamman koron ympäristössä myös, eli tämä nykyinen korkotaso ei ole mitenkään niin kuin uusi ja yllättävä yrityksille, jotka niin kuin on tottunut navigoimaan korkeampien korkojen maailmassa. Et ehkä niin kuin yksityiset ja kotitaloudet enemmänkin ehti tottumaan pitkällä aikavälillä siihen jo, että kun korot oli niin matalalla, että se tuntuu enemmän sillä puolella sitten kuitenkin. Mutta siis kieltämättä näillä kaikilla on selkeitä vaikutuksia ja kysymys on vaan siitä, että mikä se on nyt sitten se nettovaikutus siihen kuluttajien käyttäytymiseen, siihen kulutuskysyntään ja kaikkeen tähän. Että tässä on niin kuin ehkä se vastapuoli on se, että kun me elettiin nyt niin kuin nopean inflaation aikaa, jossa reaalipalkat kääntyi pitkästä aikaa negatiivisen puolelle, mikä oli aika poikkeuksellista kehitystä, niin nyt meillä on tässä seuraavana oikeastaan, jos mietitään viime syksyä ja niin kuin tulevaa syksyä, niin meillä muuttuu tilanne niin kuin tosi vahvasti sillä puolella siitä, että palkat on edelleenkin noussut aika kovaa tahtia, mutta inflaatio tulee nopeasti alas. Eli jos ollaan siinä mun oletuksessa, että syksyllä ollaan Jenkeissäkin alle 3% inflaatio vauhdissa niin kuin vuoden takaisin verrattuna ja palkat on kuitenkin kasvanut semmoisen 5%, niin silloin ollaan tilanteessa, missä reaalipalkat pomppaa sieltä vuoden takaisesta ehkä -3% plus 2%, eli nähdään semmoinen 5% niin kuin prosenttiyksikön hyppy siellä reaalipalkassa, joka taas stimuloi sitä kysyntää huomattavasti siihen vuoden takaiseen verrattuna, jolloin jos meillä on tämmöinen yksi hidastava tekijä kuin korkojen nousu, niin edelleenkin se nettovaikutus saattaa olla siellä niin kuin positiivisen puolella, että se on aina hyvä ajatella näissä kaikissa sitä niin kuin
nettoajattelua, että vaikka meillä on näitä negatiivisia tekijöitä, niin sitten meillä on näitä positiivisia tekijöitä, niin mikä se niiden yhteinen nettovaikutus on. Ja toki näitä kotitalouksien kulutusintoon vaikuttavia tekijöitä on paljon muitakin kuin nämä kaksi, mutta toin vaan esimerkiksi niin kuin tämän yhden hyvin vahvasti positiivisen tekijän ja tämän niin kuin negatiivisen korkojen nousun tekijän tähän, ja kun miettii vaan niin kuin näitäkin kahta erillistä, niin löydetään niin kuin se vastapuoli kanssa sille, joka saattaa niin kuin sen korkojen nousun vaikutuksen jopa kääntää sitten sinne positiivisen puolelle sen kulutusinnon kannalta. Mutta sitten ne liikekiinteistöt. Korona vähän muutti sitä, että miten töitä tehdään, niin nyt sitä kysyntää ihan niin paljon on näille erilaisille liiketiloille, niin siellä on joka tapauksessa niin on vähän niin kuin ongelma sille, että koska niitä pitää uudelleen rahoittaa niitä kiinteistöjä ja kumminkaan kysyntää ei ole. Joo, ja tosiaankin kun käytännössä melkein kaikki lainat on edellisen kerran uudelleen rahoitettu silloin, kun oltiin siellä lähellä nollakorkoja, jolloin ne muutokset näissä on aika suuria, ja käytännössä silloin voitiin maksaa aika kovia hintoja niistä kiinteistöistä, kun ne korot oli lähellä nollaa, ja tämä tosi nopea korkojen nousu kyllä vaikuttaa kiinteistösektorille niin sinne liikekiinteistöjen kuin on tavallisten asuntojen puolelle kanssa. Eli se, että korot olisi tosi pitkään tai ainakin useita vuosia korkealla, niin se sitä ongelmaa lähtee niin kuin eskaloimaan käytännössä, mitä pidempään korot pysyy korkealla. Ja liikekiinteistössä kuitenkin on se, että vaan tietty osa niistä lainoista erääntyy aina tiettynä vuotena, ja niitä täytyy uudelleen rahoittaa. Että kyllä siellä varmasti niin kuin tietyt tekijät, yksittäiset tekijät saattaa olla ongelmissa. Näiden lainojen suhteen on nähty jo jotain merkkejä. Ja sitten kysymys on se, että kuka niitä on rahoittanut, mitkä pankit, niitä riskejä saattaa olla kasaantuneena tiettyihin pankkeihin, kuten nyt ollaan nähty tuolla Jenkeissä, ja noita taseita on nyt alettu perkaamaan, että kenellä niitä liikekiinteistöriskejä siellä on eniten, ja ketkä semmoisia on rahoittanut, ja ne on nimenomaan niitä pienempiä pankkeja, jos nyt ollaan nähty näitä ongelmia. Et toki jos toi niin kuin korkeat korot jatkaa pitkään, ja samaan aikaan sit liikekiinteistöjen hinnat lähtee tosiaan laskemaan selkeästi, niin silloin ne ongelmat alkaa eskaloitumaan ja saatetaan joutua tilanteeseen, jossa todella tulee sitten myös niitä luottotappioita. Et nyt kun nämä aikaisemmat pankit on kaatunut sen takia, että nämä niin turvalliset velkakirjat on laskenut vaan arvossaan, niin voidaan joutua siihen, että löytyy myös semmoisia papereita sitten sieltä pankkien taseista, joissa se kaatuu se kiinteistösektorin toimija, jolloin niitä ei oikeasti sitä velkaa ei maksa takaisin, ja sitten joudutaan niin kuin ongelmiin siellä pankkisektorin puolella näiden etenkin pienempien pankkien suhteen, mutta sitten on myös kysymysmerkki se, että kuinka suuri riski tämmöisten pienempien pankkien kaantuminen on, koska katsottiin silloin aikaisemmin sitä 90-luvun pankkikriisi, siellä kaatui satoja pankkeja, mutta osakemarkkina ei juurikaan niin kuin siihen reagoinut. Mikä se vaikutus on tällä hetkellä? Onko nämä pankit systemaattisemman riskin piirissä tai aiheuttaako ne systemaattisempaa riskiä tällä hetkellä, tai voiko se levitä myös sieltä pienemmistä pankeista isompiin pankkeihin? Se on yksi tekijä, jota on aika vaikea tällä hetkellä arvioida, mutta tämäkin on varmaan semmoinen tekijä, että kun se on tiedossa nyt, niin jos tämä olisi se tekijä, joka aiheuttaa semmoisen isomman niin kuin kriisin, niin sitten ihmetellään, että kuinka sitä ei taas nähty etukäteen vähän niin kuin subprimien suhteen. Niistä nämä tietäjät huuteli jo etukäteen ennen kuin mitään riskejä pääsi realisoitumaan, mutta sitten kaikki tiesi, että no joo, totta kai asunnot aiheutti sen finanssikriisin silloin 2009. Mutta tässäkin on ehkä se puoli, että on noussut jo niin laajalle tietoisuuteen, ja että niin moni on tutkinut kanssa tuolta pankkien taseista, että minkälaisia nämä riskit on tuolla liikekiinteistöjen puolella, ja siltikään markkina ei vielä ole mitenkään selkeästi reagoinut siihen, joten niin kuin aina hetkittäin tekisi meille luottaa siihen markkinoiden älykkyyteen ja siihen ennustevoimaan, että jos tämä olisi nimenomaan se asia, joka nyt räjäyttää jonkun uuden kriisin niin kuin silmille tästä, niin miksi markkina ei ole vielä reagoinut siihen mitenkään. Mutta sitten mustat joutsenet, niitä oli myös siellä ketjussa aika paljon, eli näähän nyt on semmoisia, että nämä saattaa tapahtua tai saattaa olla tapahtumattakin, mutta sitten taas toisaalta, jos mustia joutsenia pelkää, niin sitten ei välttämättä kannata oikeastaan edes sijoittaa, koska ehkä se riski näille on niin odottamaton, että sitä on vaikea odottaa, niin kuin joku vaikka koronapandemia tuli yhtäkkiä, eihän sitä kukaan osannut odottaa, että tämmöinen tulee, mutta se tuli. Ja nyt sitten ehkä osakemaailmasta löytyy varmasti niitäkin sektoreita, jotka hyötyy näistä erilaisista konflikteista, mutta lähtökohtaisesti niin ei näitä pysty ennustamaan. Kyllä, nimenomaan jos niin kuin geopoliittiset kriisit, mitä tälläkin hetkellä on,
käynnissä erilaiset konfliktit lähtisi laajenemaan globaalimmiksi konflikteiksi, ja niihin lähtisi uusia maita mukaan. Ehkä niin kuin suurimpana uhkana tällä hetkellä voisi melkein nähdä tuon Kiinan ja Taiwanin välisen uhittelun, koska se kyllä niin kuin romahduttaisi sitä maailmantaloutta, jos sitten jenkit lähtisi sinne Taiwanin puolelle mukaan, ehkä kaikista vahvimmin. Mutta nämä on näitä asioita, että näiden mahdollisuus on yli 0%, mutta silti ne on hyvin epätodennäköisiä ja osakesijoittamisessa pitää pystyä niin kuin, suhtautumaan riskeihin sillä tavalla, että nämä on tämmöisiä asioita, kuten sanoit, mustia joutsenia, joita käytännössä on mahdotonta ennustaa, mutta kuitenkin niitä tässä niin kuin sijoitusuran aikana tulee tapahtumaan varmasti, ja niin kuin näitä moni tykkää kuitenkin maalailla, ja semmoinen negatiivisuus ja uhkakuvien luominen myy aika hyvin, ja ehkä aika moni niihin lähtee jopa uskomaan liian vahvastikin näihin maalailuihin, koska ihmismieli on semmoinen, että me painotetaan meidän päätöksenteossa ehkä enemmän niitä uhkia ja riskejä kuin niitä mahdollisuuksia siinä sijoituksessa. Sitten finanssimaailma. Jos sieltä nyt nostetaan vaikka pankkikriisi, pankkien lainananto ja rahavarannon supistuminen, niin millaisia vasta-argumentteja sulla on niihin heittää? Oikeastaan en yritä pelkästään heittää vasta-argumentteja kaikkiin näihin pointteihin, koska nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka on potentiaalisia uhkia, jotka allekirjoitan kyllä itsekin, mutta välttämättä en kuitenkaan pelkästään näiden perusteella ennusta sitä taantumaa ja pidä sitä todennäköisenä. Eli tosiaankin pankkikriisi, se mitä me nyt tiedetään pankkien tilanteesta Jenkeissä vaikka, niin en usko, että on mitään niin kuin todellisia kriisin aineksia, mutta jos joudutaan semmoiseen tilanteeseen, mitä käsiteltiin tuossa aikaisemmin, että tosiaankin luottotappioita alkaa tulemaan joko sieltä kiinteistösektorilta tai jostain muualta, niin se pankkikriisi voi lähteä eskaloitumaan. Toki pankit on paljon paremmassa tilanteessa kuin silloin ennen finanssikriisiä, ja se on sen takia hyvin paljon epätodennäköisempää, että se olisi niin kuin se iso kriisin lähde ja aiheuttaja. Että pankkien luotonanto on se toinen tekijä tietysti. Se on se yksi uhkakuva, joka saattaa talouskehitystä hidastaa. Että se luotonanto on tosiaankin periaatteessa se talouden verisuonet, ja joka luo sitä talouskasvua, että mikäli se romahtaa ja laskee nopeasti, niin sillä voi olla pidemmässä juoksussa ihan selkeitä vaikutuksia sit siihen niin kuin talouskasvun tasoon. Ja oikeastaan siihen vähän liittyy myös tämä rahavaranto ja se, että se nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan niin kuin 10 vuosiin on supistunut, niin kuin tästä seuraavasta kuvaajasta nähdään, niin sillä on tietysti vaikutuksia. Me puhuttiin silloin, kun me nähtiin, että mitä rahavarannolle tapahtui silloin koronakriisin puhjettua, kun me nähtiin semmoista kasvua, mitä me ei ole ikinä nähty rahavarannossa. Me puhuttiin silloin, että tulee inflaatiota, osakkeet menee ylöspäin ja niin ne menikin molemmat. Ja nyt nähdään ensimmäistä kertaa, kun rahavaranto vuositasolla supistuu, mikä on tosi poikkeuksellista. Mutta onko se rahavarannon supistuminen näin ison pompun jälkeen sitten niin kuin nettona kuinka positiivinen vai negatiivinen, sitä mä en osaa arvioida ja en usko, että kovin moni asiantuntijakaan osaa antaa hirveän hyvää arvioa siitä. Että jos katsoo sitä absoluuttista rahavarannon määrää, niin se näkyy tässä graafissa. Ja tosiaankin toi pomppu, mikä nähtiin tuossa koronakriisin alkamisen jälkeen, niin aiheutti ennennäkemättömän pompun tuossa rahavarannossa. Ja piirsin tuommoisen suoran viivan, joka ikään kuin kuvaa se trendikasvua tässä viimeisen 10 vuoden aikana, niin nähdään, että me ollaan ikään kuin trendikasvua paljon korkeammalla tasolla niin kuin absoluuttisesti mitattuna. Niin onko tämä sitten niin kuin kuinka negatiivista, että vuositasolla tuo rahavaranto on supistunut nyt 2% verran? Sitä on vaikea sanoa. Eli se rahavarannon supistuminen ehkä kertoo just siitä, että meillä on erilaisia likviditeettiä järjestelmästä poistavia tekijöitä tällä hetkellä, sekä sitten ne korkeammat korot, jotka ehkä ohjaa ihmisiä ennemminkin maksamaan pois lainojaan, ja siten rahavarantokin voi sitten supistua, kun nimenomaan se jatkuva ja kasvava lainananto yleensä on niin kuin se talouskasvun moottori. Niin kuten nyt nähdään, niin talouskasvu on tällä hetkellä kyllä heikkoa, mutta niin Euroopassa kuin Jenkeissä nyt uusimpien lukujen perusteella taas vältettiin ensimmäisen kvartaalin aikana se taantumaan ajautuminen, että nähtiin kuitenkin plusmerkkistä kasvua, vaikka se onkin hitaampaa kasvua tällä hetkellä. Ja sitten kuluttaja ja työmarkkina. Nimenomaan Jenkeissä se kuluttaja on se talouden moottori, että ne laittaa sitä rahaa pyörimään sinne rattaisiin. Ja niin kuin tässäkin mainitaan, että säästämisaste on alhaisella tasolla ja luottokorttivelat sekä niiden korot korkealla tasolla. Plus sitten totta kai tuo työmarkkina siltä osin, että osa-aikaiset työpaikat on laskussa tällä hetkellä.
Joo, tosiaankin työmarkkinaraporttia katsotaan perjantaina ja ensi viikon jaksossa, että minkälaisia kuulumisia sieltä saadaan, nähdäänkö jotain selkeitä heikkenemistä. Ja sitten näihin kahteen muuhun pointtiin, eli tuo säästämisaste sekä luottokorttivelat, näissä on myös tärkeää, että miten näitä tilastoja tarkastellaan. Et jos katsotaan tätä niin kuin kotitalouksien niin kuin velkamassaa, ja jos tarkastellaan sitä absoluuttisena lukuna, niin se kasvaa aina. Etenkin kun meillä on tämmöinen pitkä tarkastelujakso, missä katsotaan 20 vuoden ajalta, niin tämä näyttää jotenkin rajulta tämä graafi, mutta näistä pitää aina suhteuttaa se siihen kotitalouksien tuloihin kanssa tai sitten omaisuusmassaan tai bruttokansantuotteeseen tai johonkin, jolloin niin kuin nähdään, että mikä se on niin kuin se velanhoitokyky tällä hetkellä kotitalouksilla. Ja kuten viereisestä graafista nähdään, niin itse asiassa se velan määrä siellä kotitalouksissa on aika terveelläkin tasolla, eli se on oikeastaan tuon finanssikriisin jälkeen ollut koko ajan selkeässä laskutrendissä ja niin kuin näyttää siltä, että se velan taso kotitalouksissa ei ole tällä hetkellä mitenkään niin kuin huolestuttava tai kriittinen, että usein nousukausilla nähdään, että nämä lähtee paisumaan ja sitten siinä vaiheessa, kun taloudessa tulee heikompia aikoja ja on paljon velkaa, niin sitä lähdetään maksamaan pois, jolloin sitten se rahaa pois muusta käytöstä ja näin edespäin joudutaan sitten niin kuin taloudessa entistä heikompaan aikaan, joka vahvistaa sitä heikkoa kehitystä. Mutta tällä hetkellä kuluttaja ei näitä Jenkeissä mitenkään niin kuin heikkovointisella, vaan kotitaloudet on oikeastaan aika hyvässä niin kuin mallissa omien finanssien suhteen, että jos katsoo kuinka paljon rahaa on tileillä, niin koskaan ei ole ollut näin paljon rahaa myöskään niin kuin suhteutettuna siihen varallisuuteen, että koronahan itse asiassa paisutti hirveästi kotitalouksien tilejä. Jos puhutaan vielä sit säästämisasteesta, mikä oli se toinen pointti, niin nähdään tässä tämä säästämisaste. Eli sehän ei koskaan painunut tuonne nollan alapuolelle, vaan koko ajan kotitalouksille on jäänyt enemmän rahaa säästöön kuin mitä on kulunut, huolimatta siitä, että inflaatio on ollut 40 vuoden huipussaan ja sitä kautta on aiheuttanut sen reaalipalkan kääntymisen negatiiviseksi kautta sitä, että kuluttaja on voinut hetkellisesti heikommin, mutta tämäkin on kääntynyt selkeästi jo useampien kuukausien ajan parempaan suuntaan taas tämä säästämisaste, kun tämä inflaatio-ongelma lähtee pikkuhiljaa hellittämään. Ja vaikka ollaan niin kuin alemmalla tasolla tällä hetkellä, missä oltiin tuossa 2010-luvulla, jos katsotaan vaikka finanssikriisiä edeltäviä vuosia, kun elettiin nousukautta, niin silloin oltiin alemmilla tasoilla tuossa kotitalouksien säästämisasteessa kuin tällä hetkellä ollaan. Et siinä mielessä kotitaloudet näyttää edelleenkin hyvin vahvalta ja niin kuin niillä on hyvä mahdollisuus olla se jenkkitalouden moottori tästä eteenpäinkin, niin kauan kuin se työmarkkina pysyy vahvana. Tällä viikolla tähän jytkyslaidiin ei ole tullut muutoksia, mutta nyt on sen verran makrohevi viikko, että meillä on tosiaan tuo tuloskausi päättyy, Apple ei enää tosiaan isoista jäljellä, Fedin kokous, korkopäätös, EKP:llä sama homma torstaina, sitten on nuo työllisyystilastot perjantaina, niin varmaan ensi viikolla tiedetään taas aika paljon enemmän ja paljon taas makrodataa saatu tiskiin, niin varmaan jotain muutoksia ainakin luulisi tulevan tähänkin slaidiin. Jo ensi viikolle varmaan päästään kirjaamaan jotain pientä muutosta tänne isompaan makro- ja markkinanäkemykseen kiinni. Mutta ei siinä, mennään katsoa taas salkkuja. Sunkin salkussa tullut nyt liikettä tuon markkinaliikkeen myötä. Sullakin longituote edelleen ja sitten tämmöinen uutuusosake siellä AR Test Systems, mikäs tää on? Joo, tosiaankin se on ollut mun watchlistille jonkun aikaa. Se oli tosi vahva yhtiö tuossa pidemmän aikaa, kuukausia, jatko uusiin huippuihin, mutta yhtäkkiä kääntyi tosi heikon näköiseksi ja tuli aika kovaa vauhtia tuohon 200 liukuvalle keskiarvolle ja muodosti siihen semmoisen aika niin potentiaalisen hyvännäköisen kuvion ja samaan aikaan kun uskoin siihen, että markkina jatkaa ylöspäin, niin otin longia siihen. Ja tosiaankaan en niin kuin sokeasti ostanut suoraan siitä 200, vaan vasta sinä päivänä, kun näin, että se jollain tavalla reagoi siihen 200 liukuvaan keskiarvoon ja teki semmoisen pienen vihreän kynttilän siihen tasan 200 liukuvalle keskiarvolle. Ostin silloin ja nyt tosiaankin 2 päivää myöhemmin ollaan jo yli 8% tuotossa. Eli tuossa on semmoinen 10% tuotto suurin piirtein, mitä hae tuossa treidissä, eli hyvin lähellä ollaan jo profit targettia tuossa. Mutta sulla tosiaan on salkussa ehkä pientä dippiä sitä kautta, että se sun longituote meni knokkiin ja ilmeisesti urani ei ole vieläkään lähtenyt keulimaan tuolla salkussa tai markkinalla, joten salkku on aika sivuttaa mennyt tässä viimeiset vähän yli kuukauden.
Joo, se on sentään positiivista, että nyt jos tosiaan katsoo tuonne niin kuukauden takaperin, niin aika lailla muuttumaton toi kehitys, että totta kai tässä on menty vähän ylösalasin, mutta sentään on toi niin ehkä kovin droppi nyt sitten koettu toivon mukaan, ja nyt sitten pikkuhiljaa alettaisiin taas nousee tästä näin, ja tosiaan se longituote, niin se kun meni knokkiin, niin nyt sitten pitäisi ehkä vielä vähän virittää sitä stoppiasetantaa vähän kauemmas vielä. Eli nyt sitten taas kun ollaan edelleen ainakin toistaiseksi nousumarkkinassa, niin kuin oman näkemyksen mukaan, niin aina sitten liukuvilta keskiarvoilta sopivan paikan tulle, kun saadaan pientä pullbackia, niin sitten taas longituotetta kehiin ja vähän isommalla stopilla. Ei nyt sillain enää niin ahnetta ja äkästä vipua siihen, niin ehkä sitten markkinakaan ei käy just hakea niitä mun tuotteita pois sieltä ja sen jälkeen rallatella ylöspäin. No niin, meillä on tällä viikolla paljon katalyyttejä, jotka saattaa sitä liikettä aiheuttaa tuolla markkinoilla. Eli katsotaan, jos päästään kotiuttamaan joko voittoja tai hakemaan uusia treidejä, kuten äsken kuvasit. Ja varmasti tulee liikettä, niin kuin sanoit. Ja sen takia ehkä kannattaa just tällä viikolla olla hereillä, koska mulla on vähän se, että kun mä en ihan koko aikaa kummiskaan niin kuin toisin kuin sinä, että sä koko ajan seuraat, niin nyt ehkä munkin olisi hyvä vähän niin kuin olla hereillä siellä ja katsoa, että varsinkin näiden makrodatat kun tulee ja nämä EKPt ja Fedit päättää näistä jutuista, niin pitäisi olla hereillä ja nähdä, että miten se markkina reagoi niihin. No niin, seurataan silmä kovana ja kommentoidaan sitten ensi viikolla, että mitä siellä makropuolella oikein tapahtuu. Näin me tehdään. Ensi kertaa ja peukut ja tilaukset ja kommentit ja kaikki nämä ihan normaalin tapaan ja nähdään ensi kerralla aivan normaaliin tapaan. Hyviä treidejä. Morjens.